you just look at St. Louis, and they got a lot of scoring through their lineup, and they win the cup. So I think that's a thing that I brought with me, that you need everyone on the rope to win. Viktor Arvidsson oli ennen kautta 19-20 kolmesti peräkkäin Nashville Predatorsin paras maalintekijä. Noin 30 maalin lukumäärät per kausi ovat reippaasti yli odotusarvojen. Nashville tuskin odotti ruotsalaisesta tähtihyökkääjää tai edes profiilipelaajaa varatessaan tämän kesällä 2014. You got selected by the Predators on fourth round on that summer. At the time you were 21 years old. Did you know that they will pick you? No, I had no clue, and I knew that they were interested a couple years before, but not like really, really interested. So I didn't have any expectation on that draft at all, because that was my third draft, and I just really thought I wasn't gonna get picked. So that's kind of was my expectation of the draft. Odotuksia ei ollut, mutta lopulta kävi hyvin. Arvidssonin läpimurto tapahtui draftia edeltäneellä kaudella Skellefteossa, jonka riveissä hän teki 40 pinnaa runkosarjassa ja 16 pudotuspeleissä matkalla toiseen peräkkäiseen SHL:n mestaruuteen. Samalla kaudella ovet aukisivat Ray Kruunoriinkin yhden EHT-turnauksen ajaksi. So you pushed through the Skellefteå system right into the SHL, where you won two championship titles. How much do you value those wins? Oh, really much. Like funniest like time of my career in Sweden and Europe. Like that was, we had a great team and great players and great personnel and team. So management was really good. So I loved it there, and we had a great time those 2 years that I was there, and we got to win two championships in a row. So that was really fun. Arvidssonin oli pienikokoisena ja varsin kevytrakenteisena vaikea saada itseään esiin aikuisten sarjoissa. Ahkera kesätreenaaminen muokkasi pelaajaa SHL:n vaatimuksiin, ja mestaruuksien jälkeen tie jatkui yllätysvarauksen jälkeen saman tien Pohjois-Amerikkaan, sillä mitäpä sitä nousujohteista käydään himmailemaan lisävuosilla Ruotsissa. Ensimmäinen kausi farmissa herätti lupauksia, toisella avautui paikka Nashville miehistössä farmiotteluiden ohella. Kolmannella rävähti yllättäen oikein kunnolla. 16-17 season, it was the first full season in NHL. You played 80 games in regular season and you scored 31 goals. You surprised a lot of media people and hockey fans during that season. Did you surprise yourself? A little bit, yeah, I did. I got put with Ryan and Philip, I think 20 games into that season, and we kind of had this great connection, and we kind of just rolled from there and had so much fun together, and we did great, and I surprised myself for sure with that season, and it was a lot of fun that season, playing the whole year in the Nash in the Predators. So that was cool. Siistiä maalirikas kausi jatkui pitkälle pudotuspeleissä. Nashville kärsi paljon loukkaantumisista, mutta ylsi finaaleihin Pittsburghia vastaan. Ainoastaan Philip Forsberg onnistui kevään peleissä tekemään enemmän kuin 6 maalia. Hän laukoi 9. Arvidsson pelasi kaikki 22 pudotuspeliä ja osui 3, eli selvästi kehnommalla rytmillä kuin runkosarjassa. Laajuus oli kokoonpanon ydin. Kaikkiaan 19 Nashvillen pelaajaa onnistui maalinteossa finaaliryntäyksessä. Kokemus antoi aha-elämyksiä. It was a good experience, because we had so many injuries through that playoff that we got a lot of players from Milwaukee stepping up, and we had scoring throughout the whole lineup, and that's what you need. It's like an eye opener on what you need to make it to the whole way. And you just look at St. Louis, and they got a lot of scoring through their lineup, and they win the cup. So I think that's a thing that I
brought with me, that you need everyone on the rope to win. Nappikausi toi 7 vuoden mittaisen sopimuksen maukkaalla 4,25 miljoonan kausipalkalla. Uuden sopimuksen ensimmäisellä kaudella Arvidsson jatkoi lähes täsmälleen samalla tasolla kuin edelliselläkin. 31 maalin jälkeen koitti 29 osuman kausi. Pistemäärä oli molemmilla sesongeilla sama, 61. Pudotuspeleissäkin ruuti oli kuivempaa, kun 13 otteluun Arvidsson teki 5 maalia ja 9 pistettä ollen Predatorsin neljänneksi paras pistemies jatkopeleissä. Kausi päättyi raastavaan 7 ottelun sarjan Winnipegiä vastaan toisella kierroksella. Connor Hellebuckilla 11 ottelua pelattuna ja torjuntaprosentti päälle 9-2. Kun kiekko, onko se peräti maalissa? Kyllä se maaliin menee! Rinne ei saa pidettyä etukulmaa kiinni ja näin iskee Jets tämän ottelun avausmaalin. Caron avaus laidan kautta, kiekko tulee pitkälle. Ei kuitenkaan pitkäksi vihelletä, kun Stassi tulee sinne ensimmäisenä ja nostaa 2-0 ja etukulmasta menee tämäkin. Winnipeg Jets on saanut unelmastartin tähän kamppailuun ja Stassin ketju on tehnyt ne molemmat osumat. Pekka Rinteen peli päättyy jo reilussa 10 minuutissa. Juuse Saros tulee maalille. Ryan Johansen tulee kääntää jälleen rystylän supalautoon ja peli on 1-2. Pike iskee neljännen maalinsa tämän kevään aikana ja se on 4 YV-osuma. Tärkeä maali, äärimmäisen tärkeä kavennusmaali Viera isätille. Hafli hakee Laineen, Laine laukoo, kiekko vielä pelattavista ja Postati! 4-1! Toinen maali Stastnille ja kolmas tehopiste. Winnipeg Jets on todella lähellä konferenssifinaalipaikkaa. Ja se voittaa tämän 7-pelin. Se kaataa Nashville Predatorsin tämän kauden yhden suurista suosikeista. Winnipeg Jets on konferenssifinaalissa ensimmäistä kertaa seurahistoriansa aikana. Mestaruusikkuna oli silti vielä hyvinkin auki kahden pettymyksen täyteisen kevään jälkeen. Kaudella 18-19 nähtiin armottoman nälkäinen Victor Arvidsson. Vajaallakin pelimäärällä syntyi Nashvillen pelaajien yhden kauden maaliennätys. Well, last season you played only 58 games because of an injury, but you still scored 34 goals in a regular season. Do you see yourself scoring 50 in a regular season? I don't know. That's a hard question. I just try to be better than I was the prior year, but for sure it's a dream. But I don't go into the season saying I'm gonna score 50. I'm trying to go in. Let's try to score more than I did last year. And if it is like 40 or whatever, it's really really good. So it would be a dream, but. We'll see what happens. Nashville on Arvidssonin koti vielä pitkään, ellei joukkuetta uudisteta dramaattisesti. 700 000 asukkaan kaupunki elää, hengittää ja tanssii musiikin tahdissa. Countrykaupungissa musiikki on se asia, mikä ihmisiä liikuttaa ensimmäisenä. Well, Nashville is all about music. How do you explain it to the people that don't know about the city and the music history there? How do you open up the city for people? It's hard, so... People that come to visit, they kind of have some expectations, but they can't really, you can't put into words how it is. It's like so many bars, so many live bands that like you wouldn't believe. So hard to explain to people that come to visit, and they get shocked every time, and they just want to come back again and again. So. It's fun to be in that kind of city because when you have a visitor over, they kind of do their own thing. It's a lot to see and you don't need to like be a tour guide. So you just let them out on Broadway and they have their fun. So that's good. I'm one of those guys. Okay, good. Jääkiekko ja urheilu on muun viihdetarjonnan pienoisessa puristuksessa. Predatorsin ohella Tennessee Titans pelaa NFL:ssä ja Nashville SC jalkapalloa MLS:ssä. Koripallo ja baseball-joukkueet puuttuvat, mutta urheilu on hyvässä nosteessa kaupungissa. Kiitos viime aikojen menestyksen. For the last few years it's been really good and the fans been awesome and really appreciate the game we play and it's been a lot of fun. They're more engaged and stuff like that, so it's really good.
kaupunki on Predatorsin takana. Finaalikevään huutomyrsky antoi osviittaa siitä, millaisen boomin urheilu voi kaupungissa herättää. Vielä korkeammalle se nousisi Stanley Cupin voittamisen myötä. Siihen joukkueella on palikoiden osuessa kohdilleen yhä mahdollisuus. Ja mahdollisuus paranee, mitä useammin Viktor Arvidsson osuu tolppien väliin. Neil kamppailee kiekon väkisin keskialueelle, siitä paikka Arvidsson läpi ajaa! Viktor Arvidsson!